tehtäviä ohjelmia, kaupunkastavat matkakuvia, käyvät katastuskäyntiin ja muuten tuntevat tämän itsensä tärkeiksi. Mutta vapaa markkinatalous, joka turvaa riittävän kannattavan toiminnan, se toimii paljon paremmin kuin valtion tuella toimiva homma. Eli tämä täytyy pystyä hoitamaan niin, että energiapuun saanti turvataan ilman yhteiskunnan tukea. Jälleen tulee aplodeja ja minä voin jälleen kyllä yhtyä niihin. Meillä nimittäin minunkin mielestäni on kyllä sellainen tilanne, että nämä valtiovallan hyvää tarkoittavat toimet, milloin puumarkkinoiden edistymiseksi, milloin energiapuun määrän kasvattamiseksi, ovat voineet jopa olla vahingollisia metsätaloudelle. En tiedä sinun kantaasi, mutta itselleni on jäänyt näistä valtiovallan edistämistoimista katkeralla mielellä mieleen. Nämä viimeisimmät yritykset saada puukauppa käyntiin oli ensiharvennuspuuvähennys, joka taisi olla kuukauden verran voimassa, ja sitten 25% verohelpotuksia, ja se kyllä synnytti sellaisen sopan tuonne puumarkkinoille, että ainakin minun kantani kyllä on, että metsätaloudella menee sitä paremmin, mitä vähemmän valtiovalta yrittää viisaine asiantuntijoinen ohjata sitä. Mutta mikä on sinun kantasi ja kokemuksesi? No, olen tasan samaa mieltä kuin veli Matti, mutta totean tällä hetkellä, kun kuuntelin tämän ylijohtajan puheenvuoron, että meillä on ministeriössä ja muissa paikoissa runsaasti niin sanottuja sosiaalisia suojatyöpaikkoja, jossa täytyy keksiä näille kavereille jotakin tarpeellista tekemistä. Ja se tekeminen tarkoittaa sitä, että joka toinen vuosi muutetaan metsälakia ja joka toinen vuosi muutetaan metsänhoidon suosituksia. Kun metsä kasvaa 80 vuotta, normaali poliitikon ajatus riittää vain seuraaviin vaaleihin. Eli tämä pitäisi saada jollakin lailla ymmärtämään, että anteeksi vaan hyvät herrat, mutta tämä ei ole pari päivän kysymys. Tässä asiassa minusta kollegani on kyllä nyt kovin terävä kielinen, ja minä enemmän luotan ministeri Koskiseen, joka on antanut yleisohjeen, että entäpä jos kokeiltaisiin välillä markkinataloutta, ja minä uskon kyllä, että ministeriön virkamiehet tarkoin noudattavat sitä, että ehkä markkinoiden annetaan tämäkin asia ratkaista. Ei virkamiehet tätä asiaa tule ratkaisemaan, vaan poliitikot, ja ennen kaikkea, että jos viestitään aika yksimielisesti metsätaloudesta, että yleensä hyvää tarkoittavat toimet ovat johtaneet huonompaan lopputulokseen, niin päästään siihen ehkä meidän molempien kannattamaan tilanteeseen, että mitä vakiintuneemmissa oloissa saamme toimia, niin sen parempi on alan kannalta. Meille molemmille taitaa kvartaali olla 25 vuotta, eikä 3 kuukautta.